net to evergreen, where I have all the flowers cut. Mä luin jostain, että tämä jotenkin liittyy tähän, mistä hän sai idean, jopa kappaleeseen hiljaa virtaa Dawn. En tiedä, mutta niin siinä paperissa luki. Mä en nyt pääse tarkistamaan, kun se on siellä töissä on työ. Young girls pick them, everyone. When will they?